Ranska lähti hieman paremmista asemista kuin Italia, ollen nopeampi ihmisellä kuitenkin molemmilla mailla yhteistyö eilinen tulos 5. Italia näin meni johtoon kahden oran jälkeen tuloksella 5-13. This is now down to time. They have to get 3 clean marks. They can take 0.13 faults, but there are also time faults. They still have 3 runners to go, so they can still do it. Ranskan toisella nämä suuret kuljetus mentiin hieman olla rata tulossa.